Ei tuolta nyt enää paljon luullut, että mitään tulee, että kyllä he ihan syö ruokaa, mutta aina heillä on tää. On ihana olla niin. Siellä mamman tisseissä. No, kun ne vähän aikaa lutkuttaa, niin kyllä ne sitten tulee tutustumaan. Siellä on yksi tämmönen valkoniskanen. Joo. Ja muut on aika sama, ne on kaikki aika samana kuin harmaita. Joo, sillä valkoinen hännäpä. Jännä, että tuli yksi tollainen niin kuin ihan erinäköinen, että se on kellertävä vähän. Nyt Julle, kun toi Jännä tuli sekoitana nimet. Niin. Siis Lulu tuli takapään mukaan. Voit sä mennä tuonne etupäähän ottaa. Miten noissa on tyttöjä ja poikia? Näitä on vain 1 poika ja 5 tyttöä. 5 jostain tyttöä nyt syystä niin kuin Lulu tekee tyttöjä nyt sitten. No niin. Viimeksi oli 4 tyttöä ja 2 poikaa. Joo. Niillä on jo niin isot suutkin, että niin kuuluu tämmöinen kauhea ääni, kun ei ne niin enää hyvin saa sit tissit kiinni. Kun... Hei, mikä näiden nimissä on? No näiden nimissä on, kun näiden iskä on sellainen Ruotsin tuontikoira, niin näillä on kaikki ruotsalaiset nimet, ei siinä mitään muuta. Täällä on Victoria ja... Onko Daniel? Ei Danieli, ei ole. Ei. Kun tulevat omistajat oli jo varannut yhden pojan ennen kuin se syntyikään, niin he halusivat sitä kutsua Aatuksi. No emme voinut Adolfia sitä ainakaan tehdä. Niin se tuli Alexander. Eli täällä on Fanny ja Alexander on. Ihana. Ja Victoria ja Ingrid oli sellainen. Joo, nyt on. Mä olisin niin toista halunnut, että olisi ollut poikia enemmän, että olisi ollut yksi Lennart. Kun mun mielestä Lennart olisi ollut hieno nimi. No seuraava. Seuraava tulee Lennart sitten. Se on ihana. Me Kristiina soittaa, että saako Aatun